paralelo. Oi. Se non lo c'è, on täällä, et tuppa. Ai jaa, se kuoli. Täällä on joku täällä aalla. Menee silti tänne aalle vissiin. Patsi... No mulla on pommi täällä. No me ollaan kaikki aalla. I know, I'm coming. Almost out. Me vaan. Yksi kato saitilla. Katso sinne alas. Ei se lakkele. Ylhäällä, heaven. One enemy remaining. Voit mennä sinne alas. Ei enää, oot liian hidas. Oi, sä voit. Se jäi yhteen ampu. Jep. Reino. Mä en sano assistii, vittu saatana perkele. Mä heitin toi jutun. Se riviilas nolla. Ja mun näkyy noin molemmat, ok. Tuu taas Marshall Only. Mä kohta otan joku Stinger Only. Ei! Vittu. Sä toppis sittenkin mitään. Laita Spectre Only. Mitä vittua? Missä se oli? Se on tää takaa. Nää ampuu teet kohta selkää. One enemy remaining. Sori, se voi tulla enää vaan Heavenissä. Ja ampu vissiin just laserikki. Keiko sä kuolet tänne, jos toi aika ois mennyt loppuun. Sulla on valli tos. Se ylös oli tänne. Tulee vitu lähellä. Se on default plantti. Se oli vielä lähempänä. Asua. Se default on sulla kauempaan. Jos mä menen sinne nurkkaan, mikä on tuo A-Wineissa. Wine. Vasemmat. Reino jossain. Apettu. Länttää. Mielis joku? Mä tein mitä? Kattokaa mun spektre. Ostitko sä jotain ruusu vai jäikö eloa? No mä ostin, eikö siis jäin eloon, mutta myös tuosta mä itse eli vaan ajattelin kusti rahaa. Okei. Okay. Mä ajattelin sit säästää. I'm out of here. Vaikka chamber snappi ottaa. Saanko se snappi ottaa? Chamberi on vaan, chamberi on. Se cypheri ylhäällä. 88. A spike is down. One enemy remaining.
Last player standing. Spike down A. Ylhäällä, heavenis. Kuulosti, että se hyppäs alas. Se hyppäs no, johonkin. No charges left. Ait hiilaa. Vissi meni nyt sit takaisin heaveniin. Se ampui sut tästä. No suicide Al-Qaeda. Mä olis tarvinnut osua bodyshotti. Mä olis rannut tuon räätä, että olis lukunut suicide. Never show weakness. Ever. Kelle ei oppi rahoja? Ja chamberille ulti. Reloading. Kuin nyt eka voitto. Ei tunnu sillä. I'll keep them quiet. Still in sight. Mitä vittua? Ota vallia reissaa mut. Mä olisin se auluskään, niin en voi tulla. Tulkaako reissaa mut? Tulkaako reissaa mut? Näin ja näin. Mulla on oppi. Oh my god, mulla oppi. Ah, siinä on Wanda, siinä on... Okei, okay, joo, se otti. Can't say the same for you fragile humans. Aha, sä antat opin tolle. Ok. I need a drop. Thanks. Mä luulen, että varmaan pelakaan. Joo, ketsä meni ottaa mun oppii? Mä myyt ottaa sen bulldogin siitä. No, mä katsoin vaan, et siitä olis kiinni. Se oli nahkana koi. Onko se nahkainen koi? Se on nahkainen. Fire in the hole! Ah! Oh, mulla jää. Hiili. Eikö siis ressi? Target dead! Cutting through. Hey, vittu! One enemy remaining. Mulle Phantom. Ei ollu. Vastas sulla se. Ei tarvi. En mä käytä tätä rahaa. Okay. Älä et sä haluu olla Spectre-oli.
Mä en oo ollu Spectra, oli mun äsken vandal. Mä pystyt kattoo sinne niinku mun vasemmalle, niin mä pystyn kattoo sinne. You want to play? Let's play. Se ei tykkösel pää kaikki. Tuorissa. Missä se oli? Ah, tuo. Vittu mä ees räätä. Miks mä heitin ton? Sä kaksi asettiin sit kun mä ressasin sut. Jep. Miks mä heitin sen paskan sinne? Mä vaan paljastin itse, sit mä en ois vaihtanut paikkaa. Ekolla oli kyllä 14 tappoa. Se vetää ihan hyvin tää. Kill my copy. Yrittäkää hyppiä nähdä pöytien päältä, et hyppäätte suoraan ihan pöydältä toiseen. Still in sight. Helppo. Aha. Nimitsi leides takas. 180 tästä joita kertaa. Spike down, mid. Missä reissi on? No voi vittu. Sä vaat zoomasit siihen rakettiin. Mä en tiedä, voikohan saa ampua sen raketin ilmassa. En mä usko. Sä olet sitten hyvä, jos pystyis. Ihan Salee pystyy. Tuo huono peli, jos se ei pysty. Tää on ihan vitu huono peli. Chamber on tuo sivus. Ah, Chamber on kuollut. Joku tulee sieltä. Ruusu, katso, mitä sä teet? Oi saatana. Mun mielestä se näki sut. Se olis liikkunut yhden vasemmalle, niin se olis ollut saatu sinä tappanut sitä. Täällä alli 4. You will not kill my ally. One enemy. Hei! Suuuu! Kun on telotus vaan siihen. Jep. Dragon rights if you get first pick. Mistä on tabort? Mutta syntyy uudelleen, kato. Niin, mutta jos sä synnyt jo, niin se on jälkeen abortti.
Ruus, osta mulle. Aako. Toikin. Instant abort. Let's go! Näkee, et synnyttäjä sit päättää, et viittaa ja mä hankkaan tätä. Mä pelän sään. Reloading. Mulla ei ole mitään hajua, mitä sanoit. Se on ne oma. Siellä oli. Ei, vittu! Mitä vittua? Mitä tää on tapahtunut? Mä oon vitu sekavaa. Niin on. Ylhäällä Heavenis 2. Ja voit vaan siihen. Mikä vittu tää tähtäin on? Poraa läpi, poraa läpi. I tried. Kai mun pitäis vaihtaa shotguneihin. Tähän oli hyvä Marshall-mappi. Tää on vasta 5-5. Bruce veti äsken kuin 4K. Charge and shoot. Easy enough. Äsken se 3 ja nyt 2. Eikö se äsken vaan 3, mutta se on äsken vei 4. Tämä onkin chamberin kahdesti. Ei. Eikö sitä voi chamberin sageen? Ja Reinan. Reina. Hän tappanut sitä chamberia kahdesti. Sä voit katsoa siitä läpi siinä, mä voisin katsoa tänne. Vähän niinku midin. Mikä tuo paikan nimi on? Midbottom. Mä tulin pois. Midis. Ruskat keskelle. Ei kun hei, onks ne jotain pyssyköitä? No ei, täällä on joku vitu jutken. Mitä se muuta, kun pitäisi päästä sinne? Silloin jo vittu Phantom. Mä ostin. Mulla on reessi ilmakurkka aikana. Hyvä. Ai mulla on pommi ja mä kurkkaan to play, let's play. Tos kuulma syy. Vittu. Vittu se on riittä se. Fuck Reno! Spike down A. Oi vittu. Eesta. Last player standing. Ai vittu, se olikin tossa. Oshi. Okei, nyt tulee se pidempi taas. Switching side. Single life worth saving. Tää on 6-6. Mä
se alkaa kipeä tästä kärrymisestä. Jos Keijo puukottaa, kuuluu tämmönen vitu kissa-ääni. Tämmönen miau-miau-ääni. Jos puukottaa ilmaa. Ruusu on 10 sekuntia aikaa. Pissaa kovempaa. Pissa räjähtää sinne pönttöön. B. Hyvä, että sä Ruusu on sit se light shield, mitä sä et tehnyt mitään. Etkä sillä ghostilla. Se on skin, ghost skin. Miksi musta ei ota sitä? Eikö se ainakin osa totta? Please stay alive. Tää kaiku ihan vitusti. Enemy suppressed 2. Ai vittu. Tää tuli vaan läpi. Standing. Mitä vittuu? Mä vaan, kun se ei mene. Aikamoinen sakke. Tää on sun vapuudin. Tsukkee! Tää pahtuu. Fight till the end. No matter what. Päähän. Hyvä tätä. En mä tiedä. Ei, mä asun kroppaa. Mä asun jalkaa tai kroppaa. No, ihan sama. No, Noir meni muohi. Nähkulaa tähän. Täällä oli kulta. Entä se vaan A? Joo, me varus. Ei ole ketään, se on alvissi kaikki.
Okei, okay, olkaa. Takaa. Vittu! No, chamberilla on varmaan oppi. Nice. No spike down mid. One raid. Pitto. Paramein ei mennyt alle. Sekin kun ne vittu. Tätä. Mä olis tässä olla kun aseen saanut. Go. Need a drop, thank you. Try not to die. Pysyn kattoo tän B, jos täältä tulee. Knife deployed. Yks. Hei! Ui salatana! Mulla oli kunnon vittu adrenalin rastas äsken. Koko vittu paska aikana. Ooru, sä oot meidän toka. Sä oot vähiten tappoja koko pelissä. Ei kun vähiten. Vähinkin vittu käänteistappoja. Paitsi yks käänteistappurissa. En mä tiedä. Käänteistappaa. Mulla on varmaan niitä käänteistä. Käänteissynnytys. Käänteissynnytys. Kaks tää. On siellä, ruffaro. Vittu! Ota nyt se kuolit. Ota se tappo tän. Sä ei stressaa sen nuori. Time to jump. Mulla näkyy se reissi vieläkään kuollut, mutta se on kuollut. Ten seconds left. Spike planted. Mitäs? Ei! Vittu, tää oli nolla näköistä. Tää oli vittu nolla näköistä. Onko se fantomi? Sillä oli se... Fantomi, sä olit ottaa sen. Vittu tää on. Tässä tulee jotkut kääröleet tulossa. Kääryleet! Miks sun kääryleet? Kääryle on ihan eri. Mä heitin sen jollekin saa sen. Mä voin heittää sen sulle ruusun.
Mä voin ostaa keko... No itseasiassa ruusu ostaa sen. No, okei, ostakaa. Vai vitu halpa. Voi tulla kyykkyy tää sun eteen. No, mä en tiedä. You want to play? Let's play. Mitä vittua? Te siis satanamaan siihen ratseja. Älä jää tää ruusu vasen. Jep. Odotti sua. Stollipuukko kärsii. Mä sun on laittaa sen valli. Look at me. I know that I am by your side. Ruusu ostaa mulle. Let's get this done. Ja juhetaa. Shutting them down. Aha. Last player standing. Vaatta kyllä. Joskus me vahdettiin. Me johdamme sen edelleen, jos vaikka sen. Francesca. I'm out of here. Varmaan hävitää tää roundi. Eikä kun vedetään driftiin. Mid. Apa se ruusu, hyvä. Enemy spotted mid. Here. Ah! Tässä spawnin. Joo. Jos mulla olisi ollut oppi, mä olisin tappanut sen. Se teki mun 149 damakeen. Kuoli. Tää midi ei varmaan kannata tää midi kurkkaus. 30 seconds left. Hyvä se. Ja sitten sä menet sinne. Ei mä sanonut tänne, minne mä olisin mennyt. Tietään spawnin kautta meille. Until then, survive. Kuukottaa on niitä byty. Aika täys, kiitos. Go, go, go! No me varmaan hävitään tämän. No älä nyt! No en oo. Vittu tän flashit maksaa paljon, 250. Kaikki flashit maksaa 250. Joo. Tuu. Thank you.
Hyvä. Sain kaksi assistia. Spike down B. Spike oli siinä. One enemy remaining. Raza oli midis viimeksi. Joo, se tappoi vissiin ruusu just. Joo, toi reissi. Joo. Mä vittu oikein kurkkaistuksi loppi. 30 seconds left. Superoppi. Takas meni aamu. Ei, mutta se Spike oli vielä tossa. Hulluskini. Mistä se on hulluskini? Pomme toisen puolella. Sai se, no sinne meni se oppi. Se ei ehtinyt ottaa sitä. Aluksi pitää hulluskine. Aluksi ruusu vandali. Sure. Oh. Ruusu ostaa mulle. Paina ruusu sitä view weapon. Joo, yeah, paina. Satana! No mitä vittua, se ei fläsääntyny, mikä paska perse? Mun on kusi mukko. Ei mun pierut haisee. Fuck, se tuli tosta. Down A. Spike is A. Ei, olisi tampunut vaan sen poran sit läpi, et se voi enää tähän jäädä. Laita vallilla liikkeelle. No kuulkaa sitten. No joppi. Last player standing. Plant ja yksi sulki tämän jutun. Spike planted. Juokse. Kuvaatko sä kurkkaat? Vasta ees laita. 149 vittu siihen paskareissiin. 149. Olis pitänyt jatkaa sitä poraamista. No. Sit se olis varmaan kurkannassa. Toinen. Ja sulla ei sulla vielä 8 kutia. Kolme. Aalla. Pääsääkään. Chamber vasemmaa, toinen oikea. Onko? Ei se teleporta. Kaikki vielä siellä.
Enemy spotted A. Reloading. Flashbang. Reloading. Se voitti mut. Fight down A. One enemy remaining. Me voitettiin tää. Defenders win. Now to mend what we varmaan voitettiin toi. Varmaan voitettiin toi, sä olit vaan Marsa. Käy sillä vitus toi Reena. Tuli varmaan joku radiantti. Taas report feedback. Jät mullekin. Sain mun weeklin tehty. Ribbon spray, oho. Voisi lopettaa. Mo. Oh. So.